Nyt on ehkä vähän verkkaisempi tempo toistaiseksi tämä toisen jatkoerä, kun siitä tulee Sebastian Aho. Sebastian Aho uittaa! Uittaa tämän kevään ratkaisumaali! Huikee jätkä! 17-vuotias Sebastian Aho räjäyttää Raksilan keväällä 2015 ja Kärpät ottaa toisena keväänä perättäin Suomen mestaruuden. 81 minuuttia, hommas lyhyt, Kärpät voittaa 2-1 ja on Suomen mestari. Huikee nuori pelaaja, tätä on kehuttu koko ajan tässä ja enemmän ottanut isompaa vastuuta, mitä pitemmälle tää meni. Loistavaa pystysyöttö. Ja sit mikä ratkaisu? Ujuttaa vielä tosta längistä sen kiekon maaliin. Tästä tää lähtee. Noin, tuolta tulee, Kärpät saa kiekon haltuun. Tässä näin. Noin. Out. Ja kun teki ton harhautuksen, Saravo ei kerkeä niin kuin ei mailalla kerkeä. Tässä tietää jo Aho, että siellä on. Sai länget auki ja sinne niin. Ja Lumlia on kehuttu tässä. Hän antoi sen loistavan pystysyötön. Ei oo turhaa kehuttu. Nyt voi sanoa, että en tiedä mihin tämä mies viedään mestaruusjuhliin, kun ikä on 17 vuotta, mutta kova on homma, ei voi muuta sanoa. Ei, siis kolikon 2 puolta. Tossa kattoo sitten Tappara-pelaajia. Kärpät hieno, tupla Suomen mestari. Ja Tappara nyt molemmilla kerroilla se häviäjäpuoli. Ja siis, kun mä en näe tässä sarjassa kuin voittajia. Et sen piti mennä niinku, toinen piti voittaa ja se oli nyt Kärpät, ei siinä mitään. 17-vuotiaalle Sebastian Aholle liigauran ensimmäinen pudotuspelimaali.